Tiinka tässä, moikka. Varmaan ihmetellä, että mikäs juttu tää nyt on. Mä itse asiassa ajattelin, että mä aloittaisin ton Legacy Challenge. Mä oon pitkään sitä halunnut tehdä ja nyt on hyvä aika se sitten aloittaa. Mä tuossa loin Simin valmiiksi taas ja naapurustona on Riverview, niin kuin nyt varmaan moni ehkä tunnistikin. Mä nyt vähän koitan tätä näyttää, että miltä tää näyttää tää naapurusto. Ja mä oletan, että tää on se tontti, mihin pitäisi mennä. Eli ostetaan tosta meidän Simille se. Noin. Ja mä ajattelin, että mä noin Legacyn säännöt, mä niitä tässä viitti ruveta käymään läpi, mutta mä laitan tohon sitten kuvaukseen sekä suomeksi että englanniksi tuon videon tietoihin sitten. Kumpaankin linkit, jos vaan muistan. Toivottavasti muistan. Voiko se nyt kestää? Lataan nyt. Noin. Lahjojakin. En mä niitä nyt ota. Mä koitan saada tän pelin tauolle, mutta se ei nyt jostain syystä se nappula suostu tuossa näppäimistössä toimimaan, eli tehdään se noin. Mä yritän päästä vähän lähemmäs tätä meidän Simiä. Tää on Eeva Kesätie. Siitä nyt ehkä vähän näkee, miltä se näyttää. Mä en oo mikään loistava Simien luoja, joten tääkin Simi on ihan vaan tuolta valmis Simeistä napattu ja pikkusen muokattu. Oho, se tuli tonne se. Oi ei! Nyt se hajotti puhelimensa. Eikä olisi rahaa kyllä korjata sitä. Mitä mä olin sanomassa? Niin tosiaan täällä näkyy Eevan luonteenpiirteet. Mä itse asiassa ihan arvoin nää. Mä tulee vähän jännempi siitäkin sitten kun arpoo, niin ei heti tiedä mitä tulee. Ja sitten tulee ihan ehkä eri luontoinen esim. Kuin mitä ensin ajattelin. Eli tää meidän Eeva on yksinäinen susi, sitoutumispelkoinen, eksentrinen, hevosten ystävä ja pahansuopa. Ja no elämän haaveeksi mä valitsin sille, että on paranormaali pakertaja, eli päästään tekemään unelmaduunityötäkin. Ja sieltä tulee maskotti, mutta ei mennä yliopistoon. Ihan ensimmäisenä mä ajattelin, että ostetaan nyt Eevalle ainakin makuupussi. Koska ei tuolta. Sängyt. Katsotaan mitä värejä tulee. Tuo on aika kiva. Se on kyllä melkein samanlainen kuin tuo, mikä tuossa onkin noissa valmis värivaihtoehdoissa, mutta ei se mitään. Ei me nyt kyllä mennä logiikkakurssille. Olen tiedänyt, että se aikaportti tulee, niin se ei sitten, mä ajattelin, että lähdetään kohta tuonne naapurustoon, niin ei sitten heti takaisin tänne tontille. Pitäisikö meidän korjata tuo Eevan puhelin? Mistä se korjataan? Ei. Korjaa puhelin. Onko ei se nyt kuitenkaan niin kauheasti vähissä rahavaroissa tunnu, vaikka sen korjaakin. Noi. Sä voisit sosiaalista verkostoitumista, niin jotain hyötyäkin tosta, että sä sillä puhelimella leikit. Joo, kiitos maskotti, sä voit mennä. Eeva ei lähde yliopistoon. Ei vaan itse asiassa minkäs näköinen kaveri tää olisi. Tahvo Kallis. Onpahan nimi. No sukunimi on kyllä ihan hauska. Jep, siinä tuli aikaportti. Taidetaan pistää se tonne perheen varastoon, kun nyt mä en halua siitä sitä rahallista hyötyä millään tavoilla, edes sillä, että myisin sen, vaikka houkutus olisi kovin suuri, kun katsoo noita Simin rahavaroja. Mutta mä etin kirjastoa täältä. Tää Riverviewkin on mulle vähän semmonen oudohko paikka. En ole hirveän paljon täälläkään pelannut.
No niin, siitä vielä selaat nettiä ja sitten lähdet sinne kirjastolle. Ja sit pitää ilmoittaa se, taka pitää etsiä sinne toi työ tai ura. Niin mä kyllä tästä ihan mitään samalla unelmaduuni Let's Playtä suunnitellut, mutta semmoista nyt näköjään sitten vähän tulee tähän. Ei se haittaa, mä tykkään kyllä tuosta haamujen metsästä ja urastakin. En ole vaan pitkään aikaan tehnyt sitä. Mikä se jumitti? Ei pitäisi olla taustallakaan menossa mitään. Okei, ja siinä on kirjasto. Ei ole kyllä mikään suuri kirjasto täällä. Mut silti sieltä muistaakseni löytyy kaikki tarvittavat taitokirjat ja tietokoneet ja sen sellaiset. Niin pistetään Eeva tohon. Ihan ensimmäisenä etsit keikkatyötä. Niin kun se on yksinäinen susi, niin se ei oikein tykkää olla tuolla väkijoukossa. No, on kyllä väkeä. Ei sisustussuunnittelija. Ei. Siinä. Noin sai Eeva siitä tuon. Sitten me voitais katsoa sille toi nettidelttailuprofiili. Sille muuta kautta sille löydetään miestä. Samalla näkee vähän sen, että ketä täällä naapurustossa on. Selaa profiileja. No, missäs loppu? No aika persoonallisen näköisiä simejä. Mä luulen, että toi rupeaa olemaan aika hyvä vaihtoehto toi Tahvo. Nimiöt on vähän. No joo. Mitäs sitten se halus oppia jonkun? Logiikka. No, me ollaan ihan oikeassa paikassa siihen. Miksi se meinaa mennä nukkumaan? Onko se sen takia, kun siellä on... Joo, se on varmaan ton takia, kun siellä alkaa sitten 5 illalla työt. Kirjastossa nukkuu. Hassua. Nyt sillä on sitten yöpuku päällä tuolla. No mitä siinä, eipä se onneksi noita simejä haittaa. Mitäs täällä? Register modi tekee. Mitä tekee? Vähän nopeutan tota. Olisin varmaan voinut pistää sen kyllä logiikkakurssillekin, mutta toisaalta haluaisin pitää kiinni noista vähistä rahoista, mitä sillä on, niin ehkä saataisiin pikkusen nopeammin sinne sitten talo. Ajattelin katsoakin itse asiassa, että onko täällä missä toi paloasema tuolla. Eli siellä voi ainakin nukkua. Mitäs kuntosali näyttää, voiko siellä? Kai viittis pitää Eevaa ulkosallakaan nukkumassa, kun sit sen tulee kuuma ja kaikkea. Joo, mä luulen, että se paloasema voisi olla hyvä vaihtoehto sitten, mihinkä mennä. Katsotaanpas vielä. Joo. Luulen, että tää on ihan hyvä. Pitänyt tehdä Eevasta palonmies, niin se olisi voinut käytännössä asuttaa paloasemalla kokonaan. Okei. Mä luulen, että me kokeillaan, että mitä toi
Tahvo sanoo Eevasta, niin pistetään se vähän juttelemaan Tahvon kanssa ja katsotaan, että jos sitten saataisiin pyydettyä sitä vaikka ulos. Laukkaa Simi ja Tahvo, no et varmasti. Osta shakkipöytä, joo, jossain vaiheessa ostetaan. Vierotusoireita puhelimesta. Suostuiskohan tuo lähtemään meidän kanssa ulos? Mihinkäs me mentäis? Olisiko täällä mitään kivaa paikkaa? Kivaa paikkaa ei näy. Se on aika semmoista. Täällä on taidegalleria, Rantamapuisto, Nelinsillan puisto, Toripuisto, uimaja, poliisiasema, kirjasto. Mutta olisiko täällä jotain, missä nämä vois käydä syömässä samalla? Siellä on eliksiiripuoti. No pistetäänpä ne vaikka tonne, Kaijan keikkapaarille. Se on vähän kaukana, mutta no. Jaha, että sillä lailla. Ihan kiva. No, soitetaanpa sille uudestaan sitten. Jos ei se tänään suostu, niin näköjään suostuu sitten huomenna toivottavasti ennen kuin Eeva menee töihin. Nopeutan nyt kaikkia, katsotaan kun se höpöttää. Vasta se nyt ihan mahdoton tehtävä, että olla tutustua noihin sinne. Se palkki nousee, mutta hitaasti. Osta jääkaappi, joo. Ja sataa. Melkein Eeva tarvii kyllä sateenvarjon, niin se ei aina ihan märkä. Eli ostetaanpa sille sateenvarjo. Se tuolta ja tuolta. Ruman värinen. Toi on aika söpö. Noin, pistetään se tonne Eevan reppuun. Joo, mä tiedän, että kamerankin vois myydä, mutta mä en viitti sitä myydä. Vähän haastetta samalla. Saattuiskohan se ton jälkeen lähteä ulos? Tää nyt ei oo kyllä enää mikään kovin hyvä, mutta olisiko se suostuisi? Noniin, hyvä. Nyt se suostuu. Voitaisiin varmaan pistää ihan normaalinopeudelle toi. Missä se on se mies? Aha, siinä. Se sataa oikein rakeita, niin näkyykin kun pomppii tosta maasta. Niin syy miksi mä nyt luultavasti otan tän maskotin Eevalle mieheksi on ihan se, että mä
Maskotit tosiaan on aika hyvän näköisiä. Suostuiskohan se... Ai ne on jo ryhmässä, noniin. Syöt täällä yhdessä ryhmän kanssa. Pesukarhuparraka tuolla vesisateessa kävelee reppana. Miss suojaa sä kastut? No siinä on ehkä vähän suojaa. Käveleekö me pesukarhut tosiaan tuolla vai näyttääks? Vai onko se jotenkin, käveleekö se jotenkin hassusti? Käveleekö ne noin? Näyttää ihan hassulta. No jaa, en tiedä. Se näyttää kyllä aika hullulta sen kävely. Tämän jälkeen sitten voitais sanoa tolle Simille hyvästi tältä iltaa ja pistää Eeva tonne paloasemalle nukkumaan ja katsoa sitten mitä se aamulla keksii. Varmaan yritetään ton kanssa ton Tahvo Kalliin kanssa jatkaa. Vähän nopeutaan kun ne on tuolla ravintolassa vaan. Ei tarvitse katsella sitä pelkkää kukkilan seinää. No mihinkä se jäi nyt se mies? Tossa. Ajoitetaan ryhmä. Tai se tykkäsi. Aimaa, että se ei tykännyt, mutta sinä totisesti osaat pitää hauskaa. Soittele, kun haluat pilettää tai puuhalla jotain muuta vinhaa. No, mä olen ihan varma, että se ei tykkää, kun aika vähän aikaa sen kanssa kuitenkin oltiin. Mutta sepä tykkäskin. Pistetään Eeva tonne. Syy, miksi mä menen tonne paloasemalle on tosiaan se, että siellä on suihkut ja siellä on jääkaappi ja siellä on sänky, vaikka ei nyt kovin kummoinen sänky, mutta sänky kumminkin. No ihan hyvin silloin kyllä aikaa ennen kuin työtä alkaa. Toivottavasti se kerkee sen verran, että Tahvon kanssa puhun edes puhelimessa. Mä kattonut, koska sillä on vapaapäivä. Viikonloppuna vasta vapaapäivä. Toivottavasti me nyt saadaan toi Tahvo sit sille mieheksi tosta. Samalla vähän tarkistelin noita sääntöjä, että onhan noin maskotit sallittuja, mutta tuossa sanottiinkin, että kuka tahansa sim voi muuttaa talouteen, kunhan se ei ole niin kuin... Mitä siinä nyt sanottiin? No siis pelaaja itse ei ainakaan saa luoda, ei. Mä en muista mitä muuta. Missä ne on ne säännöt? Tuolla. Ne... Että. Niin pimeätä. Eikö täällä mene sisäkautta portteita sinne ollenkaan vai? Hassu homma. No ja kun Eeva menee nukkumaan, niin mä paan poikki ja palaan sitten kun Eeva herää. No niin, ja jatketaan. Mä itse asiassa herätin Eevan, kun mä että muuten se nukkuu ihan koko päivä. Kumpihan näistä oli miestä ja kumpi naisten näistä suihkuista. Että. En kerran ihan näkee. Toi on vissiinkin naisten. Ja sitten Eeva saa mennä syömään. Syö pikaateria ja vihreätä salaattia. Sitten voitais koittaa saataisiko me sitä. Katsotaan tuota kautta. Tahvoa ulos meidän kanssa. Voitais käydä vaikka tuolla kesäriahassa.
Tuli yöllä ilmoitus, että kesäriahan, yöllä tuossa aamulla tuli ilmoitus, että kesäriahan on saapunut kaupunkiin. Voitaisiin katsoa se riveytyssähän se nyt ei ole mikään kauhean iso se riehatontti, mutta ehkä silläkin selviää. Sähköpostiakin vissiin tuli. Mikäs paikka tää on? Koiraan leikkimaa. Okei. Tää on vissiin muuten se talo, mikä onkohan tää se talo? On varmaan. Mä itse asiassa eilen ostin Simeille, kun mä aloittelin peliä täällä. Ihan omaa peliä, mitä mä en nauhoita, niin aloittelin täällä. Mut sit mä unohdin tallentaa ja rupes peli sekoilemaan, niin mä jouduin sitten poistumaan pelistä tallentamatta ja päätin aloittaa Aurora Skysissa uuden peli. Mutta nyt mä pelaan sit siellä. Se oli se rieha tuolla. No ei se suostu tulemaan. Tässä nyt kauhean 4 tuntia aikaa. Ei nyt kauhean pitkään, mutta jos nyt hetken kerkeisi sen Simin kanssakin olemaan, niin saisi noiden suhdetta kehitettyä. Mä en tiedä, mä niin harvoin pelaan näillä sitoutumispelkoisilla Simeillä, niin joo, tuossa lukee, että Simisi on kehitettävä poikkeuksellisen kiinteä suhde toisen ennen kuin hän on valmis sitoutumaan tähän. Simisi saattaa haluta vaihtaa uraa, jos työ alkaa tuntua ahdistavalta. Joo, niin eli pitää kehittää se suhde aika korkealle sitten ennen kuin alkaa mitään romanttisia toimintoja yrittämään. Miltä Riveyjyssä näyttää tänään? Aika nettiä. Onko se täällä jo se meidän mies? Tai tuleva mies? Sherman Peppi, Lucille Spencer. Se on vissiin toi tuolla. No. Toi tuolla piilossa. Ai niin, se näissä kyllä on muuten näissä maskoteissa, että ne haluaa sit jatkuvasti ottaa noita yhteiskuvia. No, se nyt on pieni harmi. Mä nimittäin Muusimille Aurora Skysissa otin kanssa lahmamaskotin sitten mieheksi. Kuuntelee juttelua. Älä vastaa. Mikä sä nyt meet? Sun mikä tarvi kokoontua enää. Katsotaan sitten. Ystävällinen. Ei kun kokeillaan, onko sillä huumorintajua tuolla kaverilla ollenkaan. Sais sitä suhdetta pikkusen sitten kehitettyä, jos sillä nyt sattuisi huumorintajua löytyy. Miltä se oikein näyttää? Stop. Hän katsoo sitä vähän paremmin sitä Simiä. No joo, menettelee varmaan. Jotain hauska, kerro hauska tarinaa. Näytä hassu video. Näytä kissavideo netistä. Näytä törkeä video ja katsotaan kuinka pitkälle sitten päästään sillä. Mä oon huomannut, että aika usein nää kun näyttää näitä videoita, niin mun mielestä ne niinku kehittää tuota suhdetta aika nopeasti. Tai en mä tiedä, se voi olla mun kuvitelmaakin, mutta ainakin tuntuu siltä, että se kehittäisi sitä nopeasti. Sitten paitsi kukapa nyt ei tykkäisi katsella hassuja videoita ja kissavideoita.
Ainakin se tykkäsi kissavideosta. Näin ja kohta on sitten Eevakin vissiin silmää tekevä. Joo, on jo. No niin, tästä tuli jo hyviä ystäviä. Mitähän se sanoisi, me esitetään sille kummituskarkotinta. Se vissiin tykkää. Mitäs muuta? Ystävällinen. Nyt olkaa nyt vaikka. Lisää. Kysy ikää. Sekin olisi ihan kiva tietää, että mikä ikäinen se on. Nyt on kysy ikää toiminta muuten tulee ton Huermodin mukana. Ihan kätevä toiminto. Sitten sen jälkeen, missä täällä on vessa, Eeva voisi käydä vessassa ennen kuin se saa ensimmäisen ton työkeikan. Kumpi on miesten ja kumpi naisten? Toi on laitettavastikin miesten, eli mennäänpä tonne. Okei, nyt saatiin työtehtäväkin. Missä sä oot? Ja me nyt paljon tällä riahassa tehty, mutta me tullaan kyllä tänne uudestaankin sit viimeistään torstaina, kun on laiskottelupäivä. Koitais nyt kipittää sinne vessaan. Nyt ei varmaan... Ai! Olen ihan varma, että se ei tykkää. Ei mitään ton kummempaa tehty sen Simin kanssa, mutta näköjään se sitten tykkäsi kuitenkin. Taksillakohan se Eeva muuten nyt sitten joutuu meneen tonne työkeikalle, kun ei sillä ole mitään kulkupeliä. Näitä kukkia olisi muuten voinut poimia, mutta poimitaan nekin joskus myöhemmin. Kukkia myymälläkin saa aika hyvin rahaa. Totakin mä ajattelin, että vois laittaa tuon Simin sukelteleen roskiksi ja katsoa, että saako huonekaluja sillä tavalla. Ei tarvii ihan kaikkea ostaa. Tosin voi olla, että tulisi talosta aika sekavan näköinen, mutta ei se haittaa, kun ensimmäinen sukupolvi vasta. Ollaan lähellä, kun kuuluu toi musiikki. Älkää nyt häiritkö Eevaa, kun se tekee töitä. No näpä onkin helposti löydettävissä. Joo, mä tiedän, että se löytää ne kyllä itsekin toi Simi, mutta mä yleensä pistän ne heti kun vaan näen nuo kummitukset, niin pistän ne karkottaa niitä jo. Niin ei tarvi sitten odottaa, että se Simi tajuaa. Nää on aika helppoja nää ensimmäiset. Asia vaihtui paikkaa. Lempeä. Mä voitais muuten käydä myymässä tonne tiedekeskukseen, niin sitten Eeva saa niistä ainakin pikkusen rahaa. Siitä seuraava. Mä en vitti niitä pistää ketjuun, koska nää joskus vaihtaa paikkaa nää. Mut niinku nyt kävi. En tiedä mihinkä ne meni. Löytääköhän Eeva ne itse vai pitääks mun hakee?
koko ajan, että tuossa on haamu, mutta se on toi... Mikä se on? Hohtosieni. Siinä on yksi. Eeva löysi ainakin sen. Tuolla on se 5. Sori, ei mun pitänyt noin tehdä. No, se näköjään sai. Saiko se sitä? Sai. Hyvä. Ja sitten viimeinen. Miksi sillä on muka täällä vaan 3 haamua, kun se kuitenkin karkottanut niitä 4/5? En tiedä. Ajastinkin siinä meni. Katsotaas toi toinen. Miksi näyttää tuolta, vaikka sillä nyt ei pitäisi olla mikään huonostikka? Miksi se mukaan on surullinen? Ihan outoa. En tiedä. Se kyllä mistään pitäisi surullinen olla. Se on vaan vähän kurja, kun siellä on mielialasta syystä noin matalalla, niin se ei kerro noita onnellisuuspisteitä sitten. No se justiinsa sanoi, että mihinkä asti pitää mennä, mutta sitten rupesi kuulua musiikki. Ja täällä on 4 näitä. No äläs nyt jumittele. Täällä on taas niin paljon taustalla menossa täällä koneella, että pientä jumittelua näkyvissä. Urheile stadionilla. Jaa. Kun se maksaa rahaa, sulle sitä paljon oo. Etkä vaihda työpaikkaa. Missäs niitä haamuja on? Henkiä, mitä nää on? Okei, se löysi jo. Pistetään se nyt karkottaa toi tosta. Yksi kautta 4. Miten se vasta noin vähän on niitä saanut? Niin, kun ne vaihtelee paikkaa. Niin. Että kun täällä on näitä puita paljon. Eikä niitä läpi meinaa oikein nähdä. Saa muuten nähdä, mä vaihdoin tossa toiseen tallennusohjelmaan, että minkälaista on videon laatu. Ainakin tuossa esikatselussa näyttää, kun tässä näkyy koko ajan samalla, että näkyy esikatseluikkuna, niin näyttää, että aika tummaa. Toivottavasti ei kuitenkaan ole kauhean tummaa sitten, kun tämän videon laittaa tonne YouTubeen asti. Jos on, niin tarvii sitten muokkailla asetuksia. Siihen mä kyllä tarvin apua sitten. Se mun veljeni laittoi mulle tämän kyseisen ohjelman. Ja mulle ihan outo ohjelma, mutta veli suositteli sitä, niin täytyyhän se pikkuveliä uskoa. Sitten, onko täällä vielä yksi keikka? 3 se sai sitten yhdellä yöllä. Mä luulin, että se lopetti jo, että se saa mennä nukkumaan, mutta ei sitten. No, saapahan rahaa ainakin sitten vähäsen. Tarvii tätä logiikkaakin kehittää sillä.
Siinä mielessä toi shakkipöytä olisi ihan hyvä, mutta kun sitä ennen kuin sille sen pöydän ostaa, niin täytyisi olla talo, mihinkä sen laittaa sen pöydän. Mikä kauas se nyt menee? Ei se ole kaukana, siinä on koti lähellä, mutta ei siellä ole siellä kotona oikein mitään vielä. On tää vissiin eri paikka. Mihinkä sä meet? Ne on kaikki ne haamut täällä. Hassu. Sori, mä en jaksa lukea noita kaikkia viestejä, mitä tonne tulee, koska tää ei varsinainen unelmaduuni Let's Play oo, vaikka unelmaduuni uraa nyt tässä sitten pelataankin, kun se on kerran Eevan elämäntoive tai elämän haave. Haluaisin kyllä sen toteuttaa, jos vaan mahdollista. Kun Eeva on nainen, niin sillä tulee sitä äitiyslomat ja kaikki, niin ne vähän sitä hidastaa sitä uralla etenemistä. Mä mietin pitkään, että tekisinkö mä tästä sitten sillä lailla, että perijän pitäisi olla aina nainen tai että perijän pitäisi olla aina sitten mies, mutta mä ajattelen, että mennään ihan tilanteen mukaan ja katsotaan kuinka parhaiten sopii perijäksi. Mutta sääntönä mulla pysyy se, että niin kuin se vissiin onkin muuten Legosin sääntö. Mä en tiedä onko, mutta ainakin mä ajattelin, että ihan vaan sitten arvomalla noin luonteenpiirteet aina, niin ei ikinä tiedä, että minkälainen siinä sitten tulee. 3/5, mä etin lisää. Mä näin sen justiinsa ja sit se vaihtaa paikkaa tonne. Kiitos. Oli kivasti tehty. Tää musiikki muuten rupee tympäännyttää jossain vaiheessa. Aika lailla. Noin. Joko nyt on yön työt hoidettu? On varmaankin. Mä pistän pääsikö se nyt tasolle 2? Pääsi. Ektoplasman putsaa ja kuulostaapa kivalta. Tuolla oli se paloasema. Pistetään Eeva takaisin sinne. Mä vähän nopeutan, niin ei tarvitse katsoa, kun Eeva sinne juoksee. Tai juoksee menee tuolla taksilla, mutta taksi on niin hidas. Oi. Hetkinen, onko mulla yliluonnolliset täällä päällä? Mulla ei kyllä yleensä oo, mutta on näköjään. Mä otan ne pois. Mä en välitä tässä naapurustossa. Ne julkiset saa olla päällä ja julkisjärjestelmä saa myöskin olla päällä mun puolestani. Syön nyt vaikka hilloa ja leipää. Sitten tuli sänky, mutta sohvahan se oli. Pistetään Eeva takaisin samaan sänkyyn, missä se olikin. Mä vähän luulin, että nyt ei kyllä Eeva kerkeä paljon muuta kuin menee töihin sitten. Kello on jo noin paljon. Varmaan aamu ennen kuin Eeva edes kerkee nukkumaan. Sitten se nukkuu koko päivä eikä se ehdi tehdä yhtään mitään muuta kuin menee töihin. Siinä mielessä vähän huono toi haamujen metsästysleura, mutta eiköhän me selvitä.
sä ajattelit siivota jälkeskin? No, siivoon nyt sitten. No mistäs toi nyt tuli? Liittyykö se jotenkin tohon, kun se on pahan suopa tai jotain? Liittyy varmaan. No niin, Eeva siinä menee nukkumaan ja mulla meni ajasti. Vois pelata joku aika sitten jo, niin mä lopettelen tähän tämän ykkösosan ja jatketaan sitten kakkososassa ja katsotaan saadaanko me ton Tahvon kanssa vielä pikkusen tätä suhdetta kehitettyä. Mä haluaisin ton pankin ihan täyteen ennen kuin rupee mitään romanttisia toimintoja sen kanssa tekemään. Mutta jatketaan osassa 2. Moikka!